Lissu tässä, terve. Nyt jos oot lähdössä ulkomaille vaihtoon tai vaikka työmatkalle, niin nyt ei tarvii enää kirjoittaa mitään liuskatolkulla pitkiä puisevia raportteja. Riittää, että teet sellaisen oman näköisesi nettivideon, vähän niin kuin matkapäiväkirjan. Eikä siihen tarvita mitään ammattiosaamista tai erikoiskalustoa. Riittää, että pidät koko ajan mukana tablettia tai pokkarikameraa tai tällaista keskivertoälykästä puhelinta niin kuin mulla. Ja sitten pidät sen vaan koko ajan käden ulottuvilla ja räpsit menemään kuvia ja videopätkiä pitkin matkaa. Niin kuin kunnon turisti ikään. Ja vaikka kyse on tarinankerronnasta, niin ei sen tarvitse vetää vertoja Hollywood-tuotannolle. Ja vaikka kyse on työ- tai opiskelumatkana raportoinnista, niin ei sen tarvitse myöskään vetää vertoja akateemiselle lisensiaattityölle. Riittää, että kerrot mitä näit ja koit ja tietysti kaikki hassut kommellukset matkan varrelta myös. Itse voinkin kertoa teille nyt seikkailustani Vantaalla. Muista kuvata läheltä ja kaukaa sekä ihmisiä että asioita. Voit kuvata erilaisia kylttejä kertoaksesi, missä olet ollut. Voit kirjoittaa myös tekstiplansseihin kuvatekstejä. Tai sitten voit videoida itsesi kertojana niin kuin minä äsken. Voit käyttää myös musiikkia ääniraidalla, mutta muista, että sekä kuvien että musiikin kanssa täytyy olla tarkkana, että käyttää vain luvallista materiaalia. Lopullisen videosi voit editoida monella eri tavalla. Jos omalla laitteellasi ei ole siihen soveltuvaa ohjelmaa, voit editoida videosi vaikkapa suoraan netissä YouTuben Creator Studion omalla videonmuokkausohjelmalla. Sieltä löytyy suomenkieliset ohjeet ja jopa valmis äänikirjasto, josta saat käyttää musiikkia tai äänitehosteita luvallisesti ilman erillistä korvausta. Sellaista selfie-meininkiä tänään. Ei muuta kuin terveisiä Vantaalta ja hyvää matkaa!